miksi hankkia ainoastaan palautteenhallintajärjestelmä, kun voitaisiin saada jotain niin kuin paljon enemmänkin samassa paketissa. Meillä oli erillinen puhelinjärjestelmä ja erillinen sähköpostijärjestelmä ja sitten tuli vasta suunnitteluasteella niin kuin chat-kanavan käyttöönotto. Ja sitten tässä yhteydessä ymmärrettiin, että voitaisiin oikeasti koota yhteen työkaluun ne kaikki palvelukanavat, joita halutaan käyttää ja sitten vielä myös kysyä ne palautteet asiakkaalta palvelutapahtuman jälkeen. Aikaisemmin oltiin hyvin teknisesti orientoituneita ja tehtiin itse, oikeastaan ylläpidettiin omaa kontaktinohjausjärjestelmää ja siinä ehkä havahduttiin, että ehkä on parempia jättää niin kuin ammattilaisille jokaiselle se oman osaamisensa. Meillä oli ihan niin kuin, ihan sähköpostit käsiteltiin ihan Outlookin kautta ja niiden hallinnointi oli kyllä aika niin kuin sitten hankalaa, että tässä tuli ainakin niin kuin parannusta siihen. Puheluiden ohjaamiseen oli tämmöinen niin kuin ihan puhelinoperaattorin tarjoama niin kuin tämmöinen palvelu. Se oli ensimmäinen, minkä huomasi, että sähköposteja ei jäänyt jonoon. Ne tuli heti käsittelyyn. Sitten esimiehen näkökulmasta niin saatiin helposti raportit. Nähtiin, että minkä verran on työjonoa, minkä verran on saatu käsiteltyä. Eli niin kuin mittarointi helpottui huomattavasti. Järjestelmät muokkautuu meidän asiakasneuvojille, eikä se, että asiakasneuvojat joutuu muokkautumaan sille itse ohjelmalle, niin se on ollut hyvin oleellista. Sillä vanhoilla työtavoilla ja vanhoilla työkaluilla me ei oltaisi selvitty tästä työmäärästä enää siinä vaiheessa, mutta nyt me pärjätään. Palveluneuvojat on olleet tosi tyytyväisiä uuteen työvälineeseensä. Se on ollut mun mielestä niin kuin ehkä esimiehenä se kaikkein iloisin asia tässä järjestelmän muutoksessa, että he on oikeasti itse kokeneet, että sillä on ollut niin kuin